Moi. Kampanja vieraan vallan sotilastukikohtia vastaan on alkanut. Mulle tuli tällä viikolla tällainen tiedote. Ja täällä tiedotteessa kerrotaan, että tämmöinen kampanja, joka tietysti menee NATOa ja kaikkea muuta pahaa vastaan, niin siinä on mannekiineina, kuunnelkaa ketkä on ensimmäiset tämän kansalaisadressin allekirjoittajat, kirjailija Rosa Liksom, ohjaaja Aki Kaurismäki, professori Heikki Patomäki, professori Juhani Suomi ja toimittaja Outi Pop. Jos teille tulee jotain viestiä, jossa mannekiineina on kolme entistä stalinistikommunistia, yksi nykyinen kommunisti ja yksi kiihkokekkoslainen professori, niin pysykää sellaisesta kampanjasta kaukana. Venäjä hyökkäsi vajaa 2 vuotta sitten Ukrainan kansaa ja rauhaa vastaan. Kyseessä ei ollut minkäänlainen provokaatio Ukrainan puolelta, eikä hyökkäyksen aiheena ollut minkäänlainen uhka Venäjän turvallisuutta vastaan. Hyökkäyksen seurauksena 10 000 ukrainalaiset, siviilit ja sotilaat, ovat menettäneet henkensä ja tuhansia ukrainalaislapsia on viety Venäjälle ja ilmeisesti Valko-Venäjälle. On ollut sykähdyttävää nähdä, miten sadat, ellei jopa 1000 suomalaistaiteilijat ovat nyt antaneet kannanoton Ukrainan kansan ja rauhan puolesta. On ollut sykähdyttävää nähdä, miten usein nuoret ihmiset ovat osoittaneet mieltä esimerkiksi eduskunnassa Ukrainan kansan ja rauhan puolesta. On ollut sykähdyttävää nähdä, miten ihmiset ovat vallanneet yliopiston ja marssineet ulos luennoilta, koska ovat halunneet osoittaa solidaarisuutta Ukrainan kansalle ja rauhalle. Sykähdyttävää nähdä, miten rautatieasemalla ihmiset järjesti mielenosoituksen Ukrainan kansan ja rauhan puolesta. Miten eri puolilla maata on ollut erilaisia tapahtumia, viikkoja, tilaisuuksia Ukrainan kansan ja rauhan puolesta. Ja vielä, miten viikoittain esimerkiksi Helsingin kaduilla marssitaan Ukrainan kansan ja rauhan puolesta. Yksi aktivisti oli niin innostunut toimimaan Ukrainan kansan ja rauhan puolesta, että meni huutamaan jotain Turussa Petteri Orpolle, joka ei tietystikään ole hyväksyttävä. Tämä on sykähdyttävä. Ai, mitä? Erehdynkö mä? Eikö se ollutkaan Ukrainan kansan ja rauhan puolesta, vaan Gaasan tilanteen johdosta. Gaasan siviilit ja lapset ovat kärsineet järkyttävällä tavalla Hamasin Israelia vastaan tekemän terroriskun seurauksista. Nimittäin oltiin mitä mieltä tahansa tämän kriisin juurisyistä, niin nyt joka päivä silmiemme edessä nähtävä murhenäytelmä Gaasassa on välitön seuraus Hamasin terrori-iskusta runsas kuukausi sitten israelaisia siviilejä vastaan. Hamas on ensisijaisessa vastuussa siitä kärsimyksestä, niistä kuolonuhreista, jota nyt joudumme Gaasassa todistamaan. Tietysti Israel on myös vastuussa. Sen pitäisi tehdä enemmän siviiliuhrien välttämiseksi. Sanottakoon nyt näille kaikille taiteilijoille ja muillekin, että on typerää ja väärin väittää, etteikö Suomi ajaisi sitä, että humanitaarinen apu pääsisi paremmin perille, etteikö Suomi ajaisi sitä, että tarvitaan taukoja, humanitaarisia taukoja, jotta siviilejä voidaan auttaa. Kaiken tämän puolesta Suomi toimii koko ajan. Tällä hetkellä Suomen itärajalla Venäjä hyväksikäyttää siirtolaisia aseena Suomea vastaan. On tärkeää, että meillä on nyt voimassa laki, joka sallii hallituksen toimia tilanteen vaatimalla tavalla, ja meillä on hallitus, joka on valmis ripeästi tarttumaan näihin mahdollisuuksiin. Tilanne on kuitenkin haastava, koska toisella puolella on Venäjä,
tällainen diktatuurivaltio, joka ei välitä mitään kansainvälisistä sopimuksista, ei mitään perus- ja ihmisoikeuksista, ei mitään inhimillisyydestä. Ja toisella puolella on demokraattinen oikeusvaltio Suomi, joka noudattaa kansainvälisiä sopimuksia, joka arvostaa perus- ja ihmisoikeuksia ja joka huolehtii inhimillisyydestä kaikissa tilanteissa. Tämä kesäinen laki kesältä 2022 on nyt tullut tosi tarpeeseen. Ja sen lain säätäminen ei todellakaan ollut helppoa. Hallintovaliokunnassa, jossa olin itse mukana, me paransimme Marinin hallituksen esitystä. Ja nimenomaan kokoomuksen ja perussuomalaisten ansiosta saimme aikaiseksi paremman lain. Lain säätäminen oli vaikeuksissa myös perustuslakivaliokunnassa tätä ennen, koska useat perustuslakiasiantuntijat, muun muassa Tuomas Ojanen ja Milka Sormunen, olivat sitä mieltä, että jo hallituksen esitys oli muka vastoin Suomen perustuslakia ja vastoin Suomea sitovia kansainvälisiä sopimuksia. Ongelma on se, että kun tässä toisessa vaakakupissa oli ihmisten oikeus hakea kansainvälistä suojelua, joka on näissä kansainvälisissä sopimuksissa, ja toisessa vaakakupissa oli Suomen kansallinen turvallisuus, niin nämä Sormuset ja Ojaset ja Scheininit ja muut, niin ne katsoo silmänsä kipeäksi vaan tätä toista puolta, kansalaisten ihmisten oikeutta hakea kansainvälistä suojelua, mutta eivät, kun näitäkin lausuntoja lukee, antaneet mitään arvoa sille kiistattomalle periaatteelle, että jokaisella maalla on oikeus omaa suvereniteettiaan suojella ja kansallista turvallisuutta puolustaa. Tämä oli todellinen ongelma, mutta onneksi laki saatiin aikaiseksi, vaikka esimerkiksi perustuslakivaliokunnassa vihreät ja vasemmistoliitto olivat eri mieltä, ja vaikka salissa vielä vasemmistoliitto ja puolet vihreistä äänesti, että laki olisi pitänyt lähettää uudelleen lausunnolle perustuslakivaliokuntaan. Nyt meillä on laki, nyt meillä on hallitus, joka on valmis siihen tarttumaan, ja näin me pyrimme suojelemaan Suomea ja Suomen kansalaisia, Suomessa olevia ihmisiä, Suomen kansallista suvereniteettia, kansallista turvallisuutta, joka on todella tärkeä asia. Ja katsotaan, miten tilanne kehittyy, mutta meillä on nyt hallitus, joka on valmis tilanteen vaatimiin toimiin, tarttumaan tilanteeseen, kun tarvitaan koviakin keinoja. Ei muuta tällä kertaa. Moikka! Jaha, no nyt on taas koronaa liikkeellä, että muistakaa käsidesiä, pesette käsiä, yskitte käsivarteen ja niin edelleen, niin yritetään estää tätä koronan leviämistä. Moi! Hei pojat, kattokaa näitä mitä hyväntahtoisia hölmöjä, jotka väittää, että tämä rajalaki on mukaan vastoin Suomen perustuslaki, ja kato tässäkin lausunnossa. Joo, mutta eikö sinun pitänyt tarjoa meille kahvit? Ja pullot. Ai tää ei kiinnosta. Okei, no mä menen ostaa kahvit. Selvä. Odottakaa siinä.